Hyvät katsojat, paljastan nyt Brick Brotherin seuraavan lipputojan. M&M's, värikkäät suklaamakeiset. Ja pähkinä! Kuuleeko talo? Täällä Vappu. Seuraava putoja PP:ssä on nimeltä. M&M's, värikkäät suklaamakeiset. Ja pähkinä! Mitenköhän ne tänään siinä CSI:ssä ratkaisee rikokset? No, tapahtumapaikalta löytyy suklaasormenjälkiä ja pähkinäjäämiä. Ei. M&M's, värikkäät suklaamakeiset. Ja pähkinä! Kukakohan se on sen skönän ösprääjäni vieraana tänään? Mitä väliä? Äijän tukan väri on punainen ja se on mun mielestä aika jes. Joo. M&M's, värikkäät suklaamakeiset. Ja pähkinä! Tässä olisi viikonlopun kunniaksi pähkinä purtavaksi. Ja tässä tyyppi, jonka sydän on täyttä suklaata. Joo. M&M's, värikkäät suklaamakeiset. Ja pähkinä! Hei. Katu, mitä äijä makailee? Mä oon TV:ssä. M&M's, värikkäät suklaamakeiset. Ja pähkinä! Hei, tuu äkkiä kattomaan. Äkkiä nyt! Äkkiä! Tuu! M&M's, värikkäät suklaamakeiset. Ja pähkinä!